Me ollaan Haukiputaan koulusta ja me haluttiin auttaa vanhuksia koronarajoitusten mukaan. Me käytiin kysymässä vanhuksilta, missä ne voisi tarjota meidän apua. Vanhukset voi muutenkin olla yksinäisiä, niin näin koronarajoitusten aikana vielä yksinäisempiä, kun kukaan ei pääse niiden luo kylään. Joo, saatiin lupaa tähän käyttämään. Näitä me sitten niille mummoja kutskaamaan. Me saatiin tuosta K-Marketista tässä tiedessä. K-Marketista. Joo. Siinä oli mukava kauppa, se vähän edes mennessä. Joo. Hyvä ihminen, mä oon kuin lämpivä saatto. En oo käynyt, en vissiin 2-3 vuoteen edes täällä käymässä. Minä ennen kävelin ihan tuonne, siellä on tuolla lampu tuolla. Haluatko sä käydä katsomassa sitä lampua? Se on jaksetta, kun sitä kävelee. Jaksetaan tietenkin. No kävelkää tuonne, niin kävellään pikkusen matkaa tuonne. Mikä lampi se on se? Minä en tiedä. Siinä on yleensä on aikuisin kilvellä tulee joutsenet ja lähtevät siitä. Mutta niin, ja kesälläkin saattaa olla joutsenet poika sinne. Se on semmoinen pieni lampi. Se on väsyttä. Ei vieläkin. Niin, mutta hitto, jos te väsyttä sitten, kun lähdetään takaisin, niin miten minä sitten? Kaikki rypyt näkyy, etkö minä ymmärrä, että mua hävittää. Ei. Oliko teillä jotain syytä, miksi te aina tulitte tänne vai ihan muuten vaan? Ihan muuten vain. Ja ihailin tuota pientä lampia. Niin, se on hyvä, kun tuossa on lähellä tuommoinen. Siinä oli keväisin, niin mukava katsoa noita lintuja ja väliin, kun toista kiusataan. Äläkää pelätkö. Menkää sakille ja antakaa kunnolla koivuoksa, joka ei ole. Ihan totta. Jep. No, mulla nousee monta kertaa semmoinen, kun lukkeepi, niin tullut, että miksi noita ei pistetä housut nilikkoon ja viiskata oikein hyväksi. Ja toivon teille kaikille hyvää jatkoa elämässä. Teillä on vasta aluksi. Joo. Samoin me toivotaan sulle. Toivokaa, että mä pääsen pois. Joo, sanon, että ei huoli Jumala. Tapas. Älä hyvä ihminen, että minä hermostun. Silloin on kuule jalakoja mahalaus täällä. Mun mielestä ehkä parasta tässä päivässä oli se, kun päästiin just auttamaan toisia ihmisiä ja tuli semmoinen olo, että niinku mua tarvitaan ja silleen mä voin olla hyödyksi. Ja sitten tietenkin se, kun sai muut ihmiset niinku hymyilemään ja hyvälle tuulelle. Myös kiva, kun pääsi kuulemaan niiden vanhustenkin ajatuksia. Mun mielestä parasta tässä päivässä oli se tähän, että ihmiset, niinku, vaikka on niinku semmoinen, että vähän pelkää aluksi, niin näkee siitä, että se lopuksi sitten hymyilee. Ja kuulla niiden tarinoita. Ja nähdä, miten erilaista elämä oli silloin kuin vaikka 95 vuotta sitten. Ja oli kiva nähdä ilo niiden kasvoilla. Niin, parasta oli se vanhuksien auttaminen ja se, että ne tuli onnellisesti siitä, että me tehtiin jotakin pientä, joka oli niinku meille pientä. Sitten se oli kiva nähdä se niiden iloisuus siitä kasvoilta. Oli kiva tehdä töitä ja sitten haluttiin vielä ilahduttaa. Saatiin puttaan pullata tämmöstä rusinapitko tästä, niin päästiin Ukon kanssa kahville. Kiitos. Voi että olin kiitollinen. Hyvä mieltä. Toivottavasti sullekin ja hyvä mieltä. Jää varmasti pitkäksi aikaa. Enhän minä ole suututtanut. Ei. Mukavaa oli. Niin, pirististä päivää. Mutta minä olen oikein kiitollinen teille, että minua hirvitti, kun minä olin yksin. Mutta sitten minulle on ollut hauskaa. Se on tärkeintä. Niin. Ihan tosissaan mukava oli olla teidän kanssa. That's it!